Olin saanut päähäni joskus kansakoulussa, että minä en ole käsityöihminen, en ainakaan tekstiilikäsityöihminen. Siinä vaadittu pikkutarkkuus ja mallinmukainen tekeminen siihen aikaan ei oikein sopinut minun pirtaani. Niinpä siirryin itselleni sopivampien tekemisien toivossa teknisiin töihin heti kun se oli peruskoulun voimaan tultua mahdollista myös tytöille. Kaikesta huolimatta tein silti kaikenlaista pientä langoista ja kankaista omine aikoineni. Sanalla sanoin suhrasin oman pään mukaan mitä mieleen juolahti. Farkkujen persuksiin kirjoin punaisella karhulangalla Hector ja vasemman lahkeen polven Raulipätin somerioin biisin nimen Sydänlämpöä täys. En tiennyt mitään pistoista, niiden nimistä, en tekniikasta. Mutta jälkeä tuli. Tekemisen halu, Matti Mäkelän sanaan, muodon antamisen ikävä, on asunut sitkeästi minussa niin kuin esiäideissänikin. Tiitan mummon, lempimummon ja oman äitini tekniseen taituruuteen ja säntillisyyteen en koskaan tule yltämään, mutta se ei estä minua ihailemasta heidän taitoaan. Tiitan mummo kaiken lisäksi kasvatti itse siemenestä lähtien pellavat ja hamput, jotka käsitteli langoiksi ja sitten vielä kutoi kankaiksi. Kehrätä osasi lempimummokin. Siitä kertoo pöytäliina, jonka pellava on kasvanut Tiitan pellossa joskus 30-luvulla ennen sotia. Langoiksi sen kehräsi lempimummo. Hän, silloinen neiti Lempi Tiitta, voitti langoilla ensimmäisen palkinnon maatalousnäyttelyssä Joensuussa. 50-luvulla äitini, silloinen haverinen, aloitti kirjoa liinaa, kun lankoja alkoi taas saada. Hän sai liinan valmiiksi 60-luvun lopulla. Pirjo Ihalainen virkkasi liinaan reunapitsi. Ei siis mikään hetken tuote eikä mielijohde tämä liina. Siksi se kestääkin aikaa ja on epäilemättä yksi suvussa kauan kulkeva aarre, jonka tarinaa kerrotaan sukupolvesta toiseen. Tiitan mummo oli ennen muuta kankuri, kutoja. Hän teki kankaita myyntiin asti. Mummon taituruudesta kertoo esimerkiksi kauniisti kuvioitu hamppuliina, suvun kruununjalokivi. Siltikin, vaikka mummo tapansa mukaan käytti kotikäyttöön tarkoitettuun kudokseen muista töistä jääneet tähteet. Tiitan mummo oli kuuluisa paitsi taidostaan, myös tarkkuudestaan, itaruudestaan sanoisi joku. Mummo laittoi kaiken talteen. Yksin tein huonoimmista päistäreisistä pellavista laitetun kankaan tutkaimet. Ne mummo oli solminut lankalangalta yhteen ja kerinyt keriksi. Keriä löytyi perikunnan nauruksi ja ihmetykseksi liiterin vintiltä 80-luvulla, jolloin minä kaikeksi onneksi satuin paikalle ja pelastin muutaman. Se lanka on kudottu pieneen seinävaatteeseen 90-luvulla. Pitkään mietin, miten langan käyttäisin. Sitten päätin yhdistää sen sumeilematta sen ajan materiaaleihin ja väreihin. Jälkipolvi ihmetelköön ja naurakoon vuorostaan sitä. Tiitan mummon perintö siis elää, vaikka me muut olemme kutoneet vain kotitarpeiksi ja omaksi iloksemme. Kankaan kudonnan perinne on elänyt jo 5. polveen asti. Elli kutoi pienille aikamoisen epäkäytännöllisille puille pientä mattoa alle kouluikäisenä. En ole raskinut ottaa sitä puilta pois. Olkoon puineen päivinen tallessa. Isot puut vielä odottavat Ellin innostusta. En epäile hetkeäkään, etteikö sekin aika vielä tulisi. Lempimummo virkkasi kaikille lapsenlapsilleen sänkypeitteet. Minun äitini on tehnyt lapsilleen tilkkupeitot. Kun minun vuoroni mummona koittaa, luulenpa, että aplikointi on minun juttuni. Ja niin kuin mummot ennen minua ovat opettaneet lapsenlapsilleen käsitöitä, haluaisin minäkin joskus tehdä niin. Oman aikamme kuvia me olemme kaikki. Niin ovat meidän käsityömmekin. Me käytämme niitä materiaaleja, värejä ja tekniikoita, jotka ovat kulloinkin muotia ja joita on saatavilla. Me Ellin kanssa edustamme niitä sukupolvia, joille on itsestään selvää, että malleja saa muuttaa. Itse voi keksiä, sääntöjä voi rikkoa ja niin tyylejä kuin materiaalejakin voi yhdistellä ihan miten tekijä vain haluaa. Ja mihin taidot riittävät. Siinä me olemme esiäitiemme kanssa samalla viivalla.
Hulda mummo, isäni äiti, oli taitava käsistään hänkin. Kuitenkin muistan hänestä ennen muuta suunnattoman lukuinnon. Sen ominaisuuden ajattelen periytyneen itselleni häneltä, ja siitäkin sukukalleudesta olen hyvin kiitollinen ja iloinen. Näitä kuvia ja näitä käsitöitä katsoessa tunnen suurta iloa siitä, että ihmisen osa on olla lenkki ketjussa tai silmä verkossa. Olla osa kokonaisuutta, joka ei alkanut minusta eikä pääty minuun.